No mitään se kaukaa. Tuliko posti? Tuliko postia? Noin kovasti piti haukkua. Oi Veikkonen. Nyt on taas turvallista. Pistetään mies ja hoitti testiin. Tässä on matkaa 70 metriä. Mä oon ampunut yhden lämmittelylaukauksen tänään ja nyt lähtee varsinainen testi. Ja yksi nuoli. Tuolla on ilmapallo 70 metrin päässä. Niin katsotaan hei miten äijän käy. Pikkasen tuulee, mutta säitää ei aina voi valita. Siellä on pieni kuutio. Ja kuutiossa on ilmapallo. Katsotaan miten käy. Tuuli on kova, mutta niin on äijäkin. Testataan. Ja se on siihen. Päivän toinen nuoli. 70 metriä. Mukavasti toimii hoitti. Mukavasti toimii hoitti. Siinä oli hyvä testi. Ja sillain totuudenmukainen, että tosiaan siinä oli yksi lämmittelynuoli alla ja sitten ammuttiin tuo varsinainen testi. Ja yksi nuoli. Ei mitään kasoja vaan. Yksi nuoli. Se on monesti se, mikä näissä hommissa ratkaisee. Käydään kattoo. Se oli semmonen treenipäivä tänään. 2 nuolta. Toinen 70 ilmapalloa. Ja riittää tältä päivältä. Ei pilata hyvää tunnelmaa harjoittelemalla enempää, ei vaan. Ei, toi oli tosi kiva laaki. Se lähti just niin kuin piti. Vaikka oli kovasti tuulista, niin tuulista keliä, niin se vaan lähti sinne minne pitääkin. Että hyvä laukaus tuli. Katsotaan vähän se. Siinä on ilmapallo. Entinen. Hop! Noniin. Sellainen kisa. Terve. 70 metriä. Hyvin osuu ilmapalloa. Meillä syödään tänään ilmapallokeittoa. Älä kauko kuule. Varovasti. Varovasti. Hei. Varoppas. Noniin. Varo sitten. Noniin. Meillä syödään tänään ilmapallokeittoa. Ilmapallo jäi niille sijoille. No joo. Mutta hei, kannattaa testailla jotain tällaista joskus. Nämä on ihan kivoja juttuja. Saa vähän haastettua itsensä ja näkee vähän missä mennään. Mulla oli tosiaan tähtäimessä matkat tehtynä vaan 60 metriä. Ja mä arvioittiin silmällä vaan suurin piirtein, että tossa voisi olla 70 metriä. Ja sehän osuikin ihan napaa 10. Kaikki meni hyvin. Ja nyt mä voin tehdä tohon viivan tohon teippiin ja mä tiedän, että siinä on sitten varmuudella 70 metriä. Vähän tuli takatalvi, pikkasen tuli lunta maahan, mutta kyllä se kevät sieltä vaan tulee. Se on päivä päivältä lähempänä ja pukkijahti ei ole ihan pikkasen reilu kuukausi. Että pistäkääs treenata. Nähdään taas. Oi.